koira kalastaa. Jotain on tulossa. Tunnustat, että olisiko... Jaa. Vaikka ei sanonut. Katsotaan. Kuhaa. Kuhaa se oli. Kuhaaja viehenä 9-senttinen mikadonihonto. Ja nihontokki on vihreässä värissä. Ei kun kasvamaan vaan kuhaa sinne. Multahan sitä just kyselee, että miksi minä en kaikkia ota ruokakalas, niin minä otan aina sen, mitä minä tarvii. Taas joku porukat tarvii tai joku tarvii kalloa, niin sen verran aina mitä ottaa, että loput voi pystyä kasvamaan, että ei siinäkään ole järkeä, että vedettää kaikki kuhat tyhjäs, joka on paikka tyhjennetty, että minä kalastan sillä, että aina se ruokakalas, mitä tarvii, ja loput sop lähtee kasvamaan. Joo, nyt ollaan eri mestalla ja ropsotilla. Sieltä on jotain tulossa. Aukihan se siellä on. No, pääs irti. Se ei haittu mitään, sinne se sai mennäkin. Kropsotti. Haaki siihen iski. Nyt on hauki. Pintupeessa. Minun lemppari väri musta hoppe. Hoppe tuosta karvamallista. Kahdessa piste 7 metrissä näyttäisi, että sinne olisi jotain viivanpoikasta ois tuossa. Siinä on kuha. Todennäköinen kuha on semmonen kaari. Banaanin muotoinen tuossa niin. Tuota 2,3 metrissä. Elikkä se on tuolla se alue, missä on eniten tuli kaaria. Sinne pitäis vaan ruoskia nyt ikin. Nyt! Sieltä löi heti. Kyllä se Deeper kertoi, että kaaria sillä oli ja kalahan sillä on. Kalahan siltä tulloo silloin. Mutta mikä? Onko täällä kuhaa? Kuhaa siellä on. Tämä ei ole kovin iso kuha, mutta kuhaa kuitenkin.
kuhaa kuitenkin. Ja ei kun vaan uimaa sinne poikane. Niin tuossa on just tuo piipperi hyvä hyöty, kun heitetään rannalta, nähdään paikka, sinne piirsi kaaria, sinne vaan ruoskii jikiä, niin sieltä se kuha löytyy. Siellähän oli enemmän niitä kaaria, että katsotaan, saataisiko siltä lisää. Seuraava on siellä. Hiljaa! Seuraava on siellä. Vittu, jääkö johonkin? Meinas jää jonnekin perkele risun kanssa. Siinä on seuraava ja ei kun vaan poika kasvamaan. Elikkä furiolla, pikkukalan näköisellä furiolla. Siitä on nyt kaksi napattu diipperi osoittamasta paikasta, mihinkä tuli ihan hyvin kaarta. Kaarta näkyviin näytölle ja ei kun jatketaan homma. OneYear.fi Spin Tube Mikado.